Expedition Mundus on kaikenikäisille sopiva tiedekasvatuspeli, jossa pelaajat eivät tarvitse ennakkotietoja. Pelissä ratkaisee kärsivällisyys ja päättelykyky. Kaikki vastaukset kysymyksiin on pääteltävissä nähtävillä olevista lähteistä. Ensin, tulosta pelissä tarvittavat lähteet. Ennen pelaamista levitä lähteet luokkahuoneeseen niin, että oppilaiden on helppo tarkastella niitä. Toiseksi, tulosta ja leikkaa kysymys- ja vastauskortit. Aseta kysymyskorttipakat riviin pöydälle. Jokainen pelaaja ottaa yhden kysymyksen ratkaistavaksi kerrallaan. Julkaisuluetteloksi voit antaa jokaiselle pelaajalle A4-arkin, johon pelaaja kirjoittaa nimensä ja asettaa julkaisunsa, siis oikeat vastaukset. Oikein vastattuaan anna vastauskortti pelaajalle ja pyydä häntä asettamaan kysymys- ja vastauskortti omaan julkaisuluetteloon. Vihreistä kysymyksistä saa 1 pisteen, punaisista kysymyksistä saa 2 pistettä, harmaista kysymyksistä 3 pistettä ja sinisistä kysymyksistä 4 pistettä. Lisää ohjeita ja keskusteluideoita löydät mukana tulevassa oppaassa. Näillä ohjeilla pääset kuitenkin helposti alkuun.